Tervehdys taas kaikille. Nyt te oli sitten uusia tehtäviä plus sitten pintaan saanut uuden ulkoasun, jotenka menen katsomaan, että minkälaista siellä nyt on. Se koko paikka muuttui ihan täysin, mitä mä nyt oon nähnyt kuvian ja sitten sen trailerin, minkä toi SSO julkaisi tossa. Olisiko se ollut viime viikolla, kun se julkaisi sen? Niin aikas paljon olet uudistaneet se pintaa, että ihan mielenkiinnolla odotan, että minkälaista siellä on. Ja tietysti kun siellä on niitä tehtäviä, niin se sitten tarkoittaa sitä, että siellä on uusia animaatioita, ja me saadaan tutustua niin animaatioihin sun muihin, niin niiden tehtävien kautta. Mä nyt kierrän tältä muurista, enkä oteta traileria, koska mä haluan nähdä, miten ne on sille sillallekin tehnyt. Ja Jue, voisitko mennä? Kiitos suoraan. Kuten näette, Jue ei ole mitenkään kehittynyt tässä ollenkaan. Siis mulla on oikeesti nytten... Mä oon ollut pelkästään töissä. Mä en ole yhtään jaksanut keskittyä SSO:hon. Ja mä toivon, että te kaikki nyt oikeasti ymmärrätte tämän, että minulla on tällä hetkellä IRL-elämäni kanssa juuri sellainen tilanne, että en pysty keskittymään nytten näihin URL-juttuihin tai peleihin tai mihinkään muuhunkaan. Mä voin sanoa, että lokakuun vaihteen jälkeen, niin mun tilanne helpottuu. Just saatiin tieto, että me saadaan uusi ravintolapäällikkö, ja se en ole minä, että minä jatkan vuoropäällikkönä. Joka on musta tosi ok juttu, koska mä oon oikeasti stressannut tätä ravintolapäällikön sijaisuutta niin pahasti, että niin kuin ei ole tosikaan. Niin mulla helpottuu tää videoiden teon kannalta tää tilanne nytten siis lokakuun jälkeen. Enpäs katsotaan tämän vielä. Ja näin. Niin saatte sitten nähdä videoita, mutta edelleenkin SSO-videoita tulee vasta ja vain, kun tulee tehtäviä. Minä en oikeasti pysty muuttumaan, mä en pysty muuttumaan kuvattaviksi asioiksi, joten yrittäkää ihmiset ymmärtää. Mä nyt taas sain joltakin niinku vielä Portal-videon kaiken lisäksi, niin sain kysymystä, että koska tulee seuraavaksi SSO-videota. En minä voi niitä tietää, että koska tulee. En minä ole selvä näkijä, joka näkee tulevaisuuteen, että ai, tuolloin tulee päivitys, jossa tulee ehkä jotakin. En minä voi tietää semmosia asioita. Joten excuse me, mutta joo. Nyt keskitän kuitenkin tähän pintaan. Tuollakin on jotain uusia vaatteita kuulemma tuolla Jorviksitissä, mutta... Katsomista jossakin vaiheessa. No niin, tämä näyttää kyllä tosi upealta, paitsi että tämä nyt lagii. Ihan varmasti lagii, koska uudet grafiikat ja paljon porukkaa, joten joo. Joo, siis nyt kyllä tökkii aika lahjakkaasti. Nyt kyllä sain Zebralta varoituksenkin tähän, mutta joo. Tuo taitaa... Onko tuo... onko tuo jonkun hevonen vai joo, tää on jonkun hevonen. Mä rupesin miettimään, että hetkonen, tuo näyttää kyllä ihan joltakin muulta. Mutta tää näyttää nyt tosi paljon tilavammalta, kun se traileri siirrettiin tonne, ja sit se ei häiritte varmasti kisojakaan, kun se on tuolla. Hitto, tohon rakennettiin aita, mä en pääse tonne enää. Mut wow. Tää näyttää tosi siistiltä. Keskitytään noihin tehtäviin jossakin vaiheessa. Okei. Eli sä oot saanut uusia animaatioita. Näytät hyvin ahneelta. Kohta sanotaan moi. Joo. Niin. Joo. Tää on itse asiassa tosi hienon näköinen paikka, ei nyt sen puoleen. Mä nyt tutkin ihan oikeesti. Ihmiset, please! Tää näyttää... Ups. Nyt hitto tonne... Pääsee tuonne varmaan tuonne vatsan taakse ehkä, en mä tiedä. Tsekataan nää ylätilat ensiksi ja sitten katsotaan noin.
alhaalta sitten, kun rantakin oli kuulemma muuttunut vähäsen. Oh, tästäpä se, oo, okei. Wow. Täällä on toinenkin kerros. No, jos ei ole paljon mitään, mutta no. Aha. Hätäinen viesti töistä. Tsekkaan sen kohta, koska minusta tuntuu, että se on meidän pomoryhmä, joka koskee Lahtea. Ei oikein muuta. Pääseekö tästä johonkin? Pääsee. Ai kun niin, täältä pääsee sinne alas. No niin, hyvä juttu. Loistavaa. Mutta joo, tossakin varmaan vaan tommonen ja tästä pääsee sitten tänne. Wow. Tää näyttää kyllä oikeesti tosi siistiltä. Mutta juu. Jaa, joku tulee tuolla. Katon läpitte. So, how does this work? Not like this. Okay. Oopsies. Jue, please. Jue. Jump over it. Okay, don't jump. Don't jump. It's totally fine. It's totally fine. Oho, no. Okei. Okay. Jos haluat mennä tuolle, niin ole sitten silleen. Voisitko vaan please mennä pois siitä kohtaa? Kiitos, voisitko? Please. Please. Horsi. Please. Kiitos. And stop following me, people. I know you think I'm famous, but still. Tää on kyllä sikakätevä tää porrasysteemi, vaikka tää onkin vähän tämmönen hidasta. Ja mene sitten vasta rauhallisesti. Minä en tykkää yhtään semmosista. Missä se postilaatikko tässä? Missä se postilaatikko se on edelleen samassa paikassa? Mutta jospä me sitten jatkamme tästä niinku tehtäviäkin parissa vähän sen. Saanko mä nyt pelata please rauhassa, kun yritän kuvata? Oh no! Where could it have got to? It's not over here. It's not over there. Might it be in my other jeans? Hey Caitlin, thank goodness you're here. You haven't seen my wallet around here, have you? No. Look, I promise I won't be angry, but might there just be a small chance that you may borrow it? No, of course I don't think you take it from me. I just felt like I had to ask. Grr. Why does stuff like this happen to me? Ugh. What happened? Well, just a kind of usual regular old bad luck I always have. And now my wallet's missing. The worst thing is of all it all. The first thing of all is that all the money I had in it has gone as well. Someone stolen my whole life. What's the point of making all the great deals when someone just take it all away from you
afterwards. Grr. As soon as I got hold of whoever took my wallet, I swear I'm gonna. Why do I think my wallet's been stolen? Easy answer. I'd never let it out of my sight for even half a second, especially when there was tons of money in it. Kiitos, kännykkä. Someone's taken it. There's no two ways about it. You think we should take a look around anyway, just in case I manage to drop it in accident? I guess you're right. We'll give it a go, but if we don't... Kiitos, kyllä on kivempi kuvata rauhassa. Well, give it a go, but if we don't find anything soon, I'll be ringing the police straight away. We can't have thieves around here. It's a bad business. You help me look for it? Joo, eli nyt meidän pitäisi etsiä sitten kadonnut louhikko, lompakko. Ehkä ei kuitenkaan ihan louhikko etsitä. Joten. Tuollakin jotain tehtävää, okei. No, haista. Mä nyt ensiksi ajattelin tota... Siis, eikö täällä oikeesti... On tossa. Mä rupesin miettimään, että eikö täällä oikeesti niitä etsintäpaikkoja. 1/7. Aha. Hyppään siihen, kun se löytyy, se lompakko. Aha. No sitä mä vähän mietinkin, että en mä varmaan kyllä löydä mitään ja kamera on kiva. Grr! I knew somebody had stolen it. Caitlin, this just isn't cool. We can't have a thief that just goes around taking stuff of people. As soon as the old tourists hear about this, they'll take off and I'll be lose all of my business. This is disaster. I've got to ring the police immediately. Now where's my phone? I'm dead certain I had it right here. You know what this means, Caitlin? Someone just swiped my phone as well. Hang on, what's this? Someone's dropped a little piece of banana? Is that not another little chunk of banana there as well? It is, isn't it? Looks like our thief likes a bit of fruits. He'll not be getting away with it for much longer, mind you. Since you promised you help, you can ride off and follow the fruit trail. Selvä, mistä se fruit trail alkaa? Mihin se jatkuu tuolla? Ja tänne. Tänne. Oh, okei. Okay. Juo, mitä vittua sä teet? Okei. Okay. Where? Oh, there. Suoraan edessä. Miksi sinä tänne tulee takaisin? Wait. Ah, there. Oh, it's a monkey with a hat. Se näyttää ihan Five Nights at Freddy's Freddyltä. What? As a so what? No.
You followed the trail of fruits, and right in front of you is a monkey? Right in front of you, front of the monkey, is James' phone. Could it be this cheeky monkey also has James' wallet? As you reach out to pick up the phone, the monkey takes a quick step back first and began to run away. It's best you follow him if James is ever going to get his phone back. Nice, kiva. Niin siis, tuonne. Tämä porras on tosi vaikea mennä niinku laukaten, varsinkin kun tämä tökkii tämä peli taas niinku niin ihanasti. Mene, yes. Stop it! Tänne, monkey! Mä hoitin sut kyllä, mutta... You know the deal. Apua, mä tipun kohta. Where did the monkey go? Miten se pääsi tonne? Hei! Kiitos, kännykkä taas. Oh no. Oh no. Voi vittu. No, aloitan ihan just tuulesta. Ei! Ei! Joe! Ei! Joe! Aika kuluu ja toinen vaan, ei mä seisyn tässä. En mä ajatellut liikkuu tästä mihinkään. Mitä, oliks mä ihan lopussa ja mä menin ohitte? Et oo tosissas. No. Dickory, what's happened, boy? Oh my good kitty, gracious little sweet pie. I'm ever so terrible, awful sorry, seriously. I thought I told little Dickory here that he's not to be monkey around taking things that aren't his, but I must say he turns into such a naughty cheeky monkey when he gets bored. Oh, what a shame, my little angel. I'm so informally sorry, I haven't even tried to introduce myself. My name is Isabella Vick, soon to be greatest street magical of all time, and hopefully apparently the great Utris. Tada! Okay, elikkä sä ajattelet tulla paremmaksi kuin Utris. If I can perform real magic? Haha, oh, silly little butterfly, of course I can't. Besides, there's no such things as real magic, because street magic is all about creating illusions. I simply get to believe you see something magical happening when, in fact, it's all just one trick. I've been dreaming of a day when I'll get to work with the master of the magical artist, Utris. Have you heard of him? But good grief, what a beautiful little horse you have. Moon spirit, you say? What a sweetie. Mind if I bit of a pet? Oh, what a cute and fluffy mane you have, angel. Darling, I don't remember asking your name. How adorable. I love your name. You and Moon Spirit have a great stage names. I can't see it now. Ladies and gentlemen, presenting Fabulous Caitlin and her big brave Moon Spirit. Sweetheart, I'm so unbelievably forgetful. Don't forgive me. You said something about Diggory having taken something from your friend. Is there a chance that it might be this here wallet? Oh gosh, there are even more things here. How awfully embarrassing. There's an ID card that seems to belong to some kind of security card, and a couple of keys as well. Listen, Peter,
be a treasure and leave these things back with the people to whom they belong? Mikä toi lause oli? Would you? Thanks ever so little, Icicle. Let them know from me that I'm truly seriously devastating this story. Pip pip. Mikä vitun pip pip? Ah. Stolen goods. Okay. Yay, thank you. I got my phone and wallet back. Phone and wallet, ei kun joo, niin on aivan totta. This is mine. Was it missing? Well, thanks for forward jotain. En tiedä. Ja kenellä on sitten vielä? Tuolla. Oh, I was wondering where that went. Oh, gosh, my love, thank you. Oh my, I'm really totally head over heels in love with Moon Spirit. You're the most beautiful horse I've ever seen with you, your lovely mane and those big beautiful eyes. No, Jue on kyllä tosi, anteeksi, Jue on tosi nätti, ettei nyt sen puoleen. Chickadee, I have the absolutely 100% best idea ever. What do you say we start getting your trained up on basics of being a street magician? I know, right? I totally dream on Desley tip-top idea. My little sugar plump. This will be the greatest day of your life. You can get started by learning how to handle a card trick, because the card trick's princess is the strongest tool in the street magician box. There's always space to perform one. They're super easy to carry and you can always do much with them. Okay, Pumpkin, here's the first card. The first thing we do is really easy. No, my cards, they're flying away! Oh, goodness! I must keep a firmer grip on them. I shouldn't know the gust here on the coast. Gosh darn it! You'll chase them and pick them up, you say? My goodness me, your sweetness. You're the sweetest. Thanks ever so much. Wah! Okay. Mikä toi muah oli? Tule tänne, kortti. Hier. Kiitos. Voisin miettimään, että mikä sillä security-kartilla, mutta aivan tosiaan, sieltähän oli viime viikolla joku tehtävä, joka minä en käynyt tekemässä. Ei sen puoleen. Se on joku semmonen vanhetsikkoira ja se oli siinä. Joten en kuvaile sellaisia. Thanks ever so much. You have no idea how you just saved my life there, Angel. Okay, little squirrel. Here we go with your first card trick. First, let the person you're about to perform the trick see all your cards. Vitsi, mä en osaa lukea tänään. Then comes the tricky bit, letting the person take card that they are allowed to take a look at. Make sure you're talking the whole time as you turn the cards in your hands upside down, like this. When the person puts their card back in the back, it would be wrong way up compared with the rest of cards. Clever, right? To confuse the person even more, I usually say a few magic words. Words you know make it sound like a casting spell. Haha, you will do a great job, lamp chop. It sounds more complicated than it really is. Here, take these cards and give it a go. Use item, ja sitten toi sanoi, että joo, aivan, arvasin. Koska toi yksi on tossa tolleen, niin arvasin, että tää pitää tehdä. Oho, en mä paitaa tonne, Anna! The magic trick went wrong. Why? Miten niin? Miten niin?
You did magic trick totally right, okay? Wow, lovely work, sweetheart. You and Moon Spirit make a rather marvelous pair. Perhaps you should try out a career in street magic, or a magician on horseback. Imagine the fame, honey bunch. Yeah. Can I tell you a secret little love? You know, between the two magicians, since I introduced you in the ancient art of magic, of course you are a magician now. Well, I thought about organizing a show right here in Fort Pinto, which will absolutely be possibility. Positively 100% remarkable, remarkable. Ha, you're sweetest. Of course you're like my idea. In any case, I need a very, very dull piece of paperwork to be able to hold the show. I swear if I was Utrecht, I wouldn't have needed a silly piece of paper. Apparently, it's some James that I've to be some kind of apparently hands-free to be able to get a permission for the show. Oh, you know, James, darling, I love you. Whatever would I have done if I didn't get to meet you? I've been totally lost. Couldn't you take this envelope with these forms and send the V to James? Oh, sweetie, you're totally treasure. Mwaha. Mwah. Eikö se niin varmaan tekee sille mwah? Silleen lentosuukon, tiedättekö sitä? Meikä silleen mwahaha, niin kuin mä oon nyt suomentanut. Tai siis lausunut. What's this? Kuvaan edelleen. Minkä pois. Appling to hold a magic show? A magic show will attract even more tourists, because everyone loves magic. Of course he can have her show. More tourists here means more profit to me, and will probably make up for all the bad rumors that started about the thief. You write back to her with the permission? Great, see ya! Enkä vastaa silloin, vaikka siinä kuinka pyörit. Minä kuvaan, en vastaile silloin. Is it so hard to understand? Ai, nyt tässä pitää niinku antaa näitä koko ajan. Did I pass? I passed! Terve, sinä tulit taas. Oh, sweet, you love little Peter. That was fast, and now here I am with the permission to get started with all the preparations. Now I've got this lovely permission, I can really get started on the preparing to show for real. Oh, please, you help out, sweetie. Oh, well, of course you'll help. Why wouldn't you want to help? Well, to help, haha. You want to? Oh, your treasure! Angel would be able to take the cutest, loveliest moon spirit to the post office in the Silver Glade and pick up the delivery that should be there. Toi on väärin päin tossa. Should be there for me. Wonderful! Maha! Ik mwah! Koska kohan ne uusii vaan tän Silverin kyläänkin, kun ne on nyt uusinut ton Moorin. Sitten ne uusi ton linnan ja sitten ne uusi ton pintan, niin varmaan ne kohta seuraavaksi sitten, no tööt sinullekin. Seuraavaksi sitten ajattelin ton Silverin sitten uudistaa. Pikkuhiljaa. Olisi se kauhean shokki, jos koko peli muuttuisi ihan kerralla. Hey Caitlin, what's up? How can I help you today?
Kiitos. Mä otan sen pois kyllä sieltä, mutta joo. I deliver for Isabella Vick, you say? Hold on a second and I'll see what I can do. Vick, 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 Vick. Oh, here we go. Isabella Vick. It's great that you can come and get it. A delivery truck to Fort Pinta isn't exactly reliable. No, olen huomannut. You'll only need to ask James about all the problems he's had with them. But yeah, here you go. A delivery to for Isabella Fight. Hope you have a great day, Caitlin. Ja sitten mennään. Tai sitten ei mennä. Voi hitto, servut on menossa kiinni. Oh no! Why? Pitää ottaa siis trailer. Koska en halua jättää tätä tehtävää kesken. Pitää jatkaa siis kuvailua jossakin vaiheessa. Minkä takia ne pistää tän servun kiinni? Why? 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 Ei tänään pitäisi olla mitään, ellei ne sitä... Mikä tää nyt onkaan, tää launcheri? Niin sitä päivitä. Kun mä en yhtään muista vielä sanoa, että onko se sanonut edes sitä, koska se päivittyy toi launcheri. Here? Oh, here. Use items. Noin. You put down to the delivery. There you are, pet lamp. How delightful of you to have ridden all the way to collection of all the delights for me. Joo, tämä jatkuu kyllä nyt sitten. En mä sitä niinku, tätä jatkuu kyllä sitten. sitten tässä saman tien, mutta mun pitää itse pitää pieni tauko tästä, koska ilmeisesti servuta jotain sulkee, joten joo. Pieni hetki. No niin, nyt on taas servit auki ja voidaan jatkaa. Elikkä... Right then, sweetie. Now we've got some serious work to do. Please, please say you help me. Oh gosh, you're an absolute little miracle. Thanks for saying you help me, you little treasure. I need help preparing for some of my magic tricks, as this will quite simply be the best show I have ever done. What makes a great show spectacular, sweetie? Exactly, fireworks. Who doesn't love a good firework? Sweetie, could you build up these rockets with my special gunpowder? I keep it here in this bottle. Thanks ever so much, Pitol. Nani? This will be perfect. My special gunpowder will certainly go off with a bang. Beautiful fanciful fireworks fantasies await my treasure. Darling, it's incredibly important you listen carefully to me now. Lighting fireworks is no magic trick. It's something anyone can do. What we're going to do is to tie all the fuses together so that it becomes one big fuse that splits off into each firework. That means we just need to light the fuse in order for all the fireworks to go off. How I'll light them without anyone seeing? Ha, obviously, sweetie. We'll get to that. Would you be able to get started drying the fuses with each other? Thanks you ever so much, sweetie. This looks wonderful, sweet pea. Now we just need to hide the fireworks. Let's see now. We need to set out a few barrels here as a decoration so that we can hide stuff behind them. Ha, how wonderful you are, little Pitol. It's great that you want to help me, your treasure. Can you set these barrels up to stage
up the stage there so that we can hide the fireworks behind them. Pumpkin, this will going to be really, really marvelous. Ai, joo, joo, joo. Oh, poo-poo, that looks utterly, totally, exceptionally magnificent. You're doing absolutely super job. Oh my god, gracious, how could I have forgotten? Haha, we need to let everyone know that there's going to be a magic show. What's the best way to get the word out? Flyers, you say? Ha, well, of course. Why didn't I think of that? Just a second. I'll just magic up some flyers right away that you can hand out. Abracadabra, hocus pocus, ta-da! Haha, you're adorable. Of course, it's not real magic. I'll tell my secret. I already had the flyers printed and ready to send last week, but I got you to think I was actually magical. Which is what you do as a magician. It's all about illusion. Would you be totally diamond and see to it that there's are handed out everyone in Fort Pinta? Oh, you are the treasure, darling. Thanks. Mah. No, menetitkö silkään? Ah, no niin. I love magic. A magic show? Exciting! A magic show? Exciting! Jaettiin kaikille. Joo, jaettiin kaikille täällä näin. Magnificent. Now there's nothing left to do before the show kicks off tomorrow. Make sure you got the proper night's sleep now. Because... Darling, you won't want to miss my show. Ah, this is going to be tomorrow. No, siinä tapauksessa teemme tämän huomenna. Jotenka se oli sitten tässä tällä kertaa ja näemme sitten ensi kerralla. Joku tuli eteeni. Joten nähdään sitten ensi kerralla. Se olla. Morjesta!